Terve taas! Terve taas täällä videossa tosiaan pitkästä aikaa. Täällä YouTubessakin. Kyllä, YouTubessa pitkästä aikaa. Mutta tänään me maistetaan Kirin tämmöstä, mikä tää on, kahvimarja energiajuoma. Koskara plus vadelma. Tänään testissä tosiaan. Mutta kun vadelman tuoksuun maistetaan. Niin saatana. Ai niin, tässä ei ole sokeria, tää on sokeroita. No suka. Hyi helvetti, en suosittele tätä kyllä kellekään, että joo, että 0/5 arvosana. Mutta hei, nähdään seuraavassa videossa. Tosiaan, se on morjes.